19-vuotias Riina Mäkinen katosi jäljettömiin lähes 5 vuotta sitten toukokuussa 2017. Edeltävinä viikkoina Riina oli viettänyt aikaa itseään reilut 10 vuotta vanhemman, noin 30-vuotiaan miehen kanssa. Viimeisen kerran Mäkinen tallentui valvontakameran kuviin Loviisan Vanhankylän Tokmannilla. Viimeisestä varmasta näköhavainnosta keskiviikkona 10. toukokuuta 2017 ei ole paljonkaan tietoja. Syrjäisen metsätien päässä liikkunut sivullinen oli nähnyt miehen ja naisen seisovan palavan auton luona metsäautotiellä muutaman kilometrin päässä Kuninkaantien ABC:ltä. Ohikulkija ilmoitti uhkaavasta tilanteesta poliisille, sillä miehellä oli kädessään laatikollinen patruunoita. Partio saapui palopaikalle noin tunnin kuluttua, mutta Riinaa tai 30-vuotiasta miestä ei enää näkynyt. Miehen mukaan he piileskelivät läheisessä kallioluolassa.